Mulla on sulle diili. Kerro. Mä voin vetää personal bestin speedrunissa nallepuh-pelissä, niin mä saan ton. Ja mä oon maailman toisiksi paras siinä. Personal besti on ihan tolleen semisimpeli, jossa niinku vaan ensin kämmäät ihan superisti ja sen jälkeen sä vaan niinku juokset metrin pidemmälle tai mitä siinä ikinä tehdään. Mulla on, sanotaan näin, mä en käytä glitchiä, niin mulla on maailman paras aika. Sä et käytä glitchiä, niin sulla... Se glitchi on laiton, sovitaan niin. Onko olemassa joku nallepuhupeli, jota speedrunataan? Kyllä, Tigger's Honey Hunt. Mä linkkasin sillä Discordissa, kun se... Olen maailman paras siinä ja siellä on 3 pelaajaa. Niin, se on... Niitä on 6. Joo, ei tosissaan. Vielä. Hei, mä en ole mikään ihan paska, niitä on 6, ei 3. Meillä on täällä Muun TV:n erikoishaastattelussa nyt sitten Piatch. Lausutaanko se Piatch vai Piatch? Se voi olla vaikka Piassi. Ihan mikä niin kuin omaan suuhun sopii. Okei. Okay. Okay. Kumpi on parempi, Logitech vai Razer? Razer. Anteeksi, nyt en kuulu. Razer. Mikä? Logitech. Kumpi on parempaa, Butter vai Edi? Edi. Kumpi on parempaa, Cosplay vai eSports? Cosports. Kumpi on parempi, Lupu vai Juha? Kupo. Sä kierrät aivan liian halvalla tavalla nämä kaikki kysymykset. Kumpi on parempi, Juha vai Lupu? No, ehkä Lupu sillä lailla tämän verran vaan. Kumpi menee nopeampaa, Ford Cosworth vai Ford Sierra? No, ehkä Sierra. Enemmän mä oon nähnyt Sierra-voittoja. Kumpi on parempi, PlayStation vai Xbox? No pakko nyt valita pleikka. Miksi? Enemmän anime-pelejä. Pitäisikö anime kieltää lapsilta? Osa animesta kyllä. Mitä sä nyt kommentoit siihen, että sä häpäiset Assembly? Mä en ymmärrä, mistä te puhutte täällä. Sä häpäiset Assembly. Mä en tajua, mistä te puhutte. Ja Muun TV tällä sun leepelilläs. Mä oon aina ollut konsolimasteri. Mä en ymmärrä, mistä te puhutte. Et ole, sä et ole ikinä ollut konsoli-ihmisiä. Sä aina. Että ei konsolia. Ja sit sä tuot pleikkarin. Ois tuonut Xbox One. Mä en ihan oikeesti, kun mä en ymmärrä, mistä te puhutte. Sä aina sanot, että ei tuoda konsolia. Jos jollain on konsoli. Niin. Pitäisikö vaan ottaa tää pois? Sitten otot leikkarin! Tuipa kiinni. Mä en ymmärrä, mistä te puhutte. Onko se jotain sanottavaa tähän vielä? No on. Tietysti se, että niinku... Kun ihan oikeesti mä en tiedä, mitä nää musta haluaa. No niin, hyvät naiset herrat. Siis tässä on niinku pahin niinku assembly-sika ikinä. Jätkä syö siis kylmiä nuggetteja. Sä syöt kylmiä nuggetteja. Mä oon syyllinen, mutta yhteiskunta aina vaihtoehtoja. Tai siis antaa, mutta mä syön kylmiä. Mut silti kylmiä. Kylmät nuggetit. Kyllä ne vois varmaan prossulla lämmittää. Hei Lupu. Hei. Meillä just lähti käyntiin tää niin kun ensimmäinen Instagram-kilpailu täällä Assemblylle. Kyllä. Kuinka pitkään sä luulet, että niinku voittaja löytyy, tai kestää, että voittaja löytyy? Mä en oo kattonut itse sitä kuvaa, se oli se, minkä mä näytin sulla aiemmin. Niin, se oli se, joo. Se joo, oli joo, siis joo. Tällainen. Oh, kyllä mä veikkaan, että tässä niinku kymmentä minuuttia. Sä on parikymmentä ihmistä just nähnyt ja se pari minuuttia sitten laitettiin. 5 minuutin sisään, sieltä juoksee joku, joka tietää sen. Sieltä on joku tulossa. 10 sekuntia. Ei ollut vielä. Ei ollut vielä. Hä? Oli 12 jopa. G12 ja joku. Mikä? Se oli G1-12. G, mikä se oli? Ykkönen. G, niinku Gabriel vai? Joo. Mut se on siis niinku paikkanumero kanssa on... Se oli 12. Ei oo. Mutta oliks se G? En kerro. Voi herra. Hei.
Mikä? Eikö se ole hauskaa? Todella. Miten vaikee tää voi olla? En mäkään ihmettele, koska se lukee siellä pöydässä. Ei niin lukenut enää. Se tottu, kun moni ottaa sen pois. Plus, että niinku netistä löytyy kartta. Sekin vielä. Ai jaha. Joo, mut kun siinä ei näy sitä. Jos sä painat sitä, niin ei sitä näy siinä. Näkyy. Mä itse just katoin sen. Paikkakartta. Mä luulin, että se olisi niinku heti ensimmäinen, joka saatu jaksaa. Mäkin luulin, että tää on paljon helpompaa. Tää vaikuttaa aika helppoa. Se katsoo se tyyppi sen, että se on vaan sanoo sitä Eko. Ei se ole siinä. Ei ole se. Olemaan. Olemaan siinä. Eko, mitä vittua. Mikä sun arvaus olikaan? Lupu! Lupu! D1, 11, 12. Kävin varmistamassa. Kyllä se on D1, 10-12 välillä. Joo. Kyllä, sillä tienaa itselleen. Tärvät talon. Onneksi olkoon teille ihmiset. Ja siitä vaan pelottelemaan ihmisiä tollasella. Saan mä sun nimmarin tähän. Pelaat sä et Falloutia? Voi mä laittaa. Mä haluan sun nimmarin tähän, sä oot niin famaus. Avaa se kai. Juu. Moi Juho. Moi. Mitäs teet Assil? Mitä mä teen? Niin. Chattailen online-kavereiden kanssa ja yritän opetella ohjelmointia. Ei niinku pyyttä niin? Kyllä. Mitä sä teet? Nyt on vaan Discordi päällä. Sitten täällä on jänniä asioita. Mikä se on? Se on Python, mutta se on PyCharm IDE-editori. Eli toisin sanoen sä oot niinku ihan pesukestävä nörtti. Kyllä. Ja mummo. Nörttimummo siis.